tästä. Täällä on nää vaan kueistajia sitten. Tää vittua, mikä nää vittuun sniikkaat kävit? Vittu saatana. Mitä vittu? Se on tässä näiden oikean ja vasemman puolen välissä siinä alakerrassa. Vaan täppäs meikät kun mä piikkasin sen. Joku teki kyllä kuolla. No ai jaa. Kajava otti vähän Kuoleeks jompikumpi itse? Kajava otti vähän ällä. Jaa. Toimii. Mitä? Joku on. Exhaustion. Ei mun pitäis ottaa damagea siitä. Vittu minä pusken päin. Mene oikein. Mitäs rankosta? Joni onkin. Niitä on 2. 3! Ressala jää. Kaikki 4 oli tuolla vitun luuttihuoneessa. Mulla on vielä Yksi on vielä. yksi Joo. kuori on elos. Kuulos. Jää. Joo. En näe sitä. Ui saatana vittu päävierestä tuli kutiin. En nähnyt vieläkään. Onko sen kelaan takana jotenkin piilossa? Mun mielestä se... Valo. Se on pilarilla. Ei kun dormissa asti. Sieltä se on. Sieltä tulee traceri. Kuule, otappa kalibreissä niin sieltä niin vittu. Jäikös? Joo jäi. No niin ja pyörähäppä vittu. Huhhuh. Sinne meni. Poras mut. Proneettivat siellä. Jäi. AP wins. En mä tiedä, ehkä se oli tossa se, jonka minä ammuin. Mä vaan vähän niinku... Audiopoppia. Siellä on jo. Niin. Turpa kiinni siellä, vittu. Häh? Oma pikokki. Normisviika vittu vaan päätti vannostella meikät. En edes niinku nähnyt tosiaan, että mistä se mulle huusi, että... Head javsi. Vittu, minä olin selin siihen. Kuka vittu tullellakin saatana sai... Täysin deka tulee saikalla ilman kypärää korundilla pelaa vittu tätä mäppi. Toinen näistä tapoista on vittu 50 BMGtä vittu. Reddotti saikassa. Bublis. Hetkonen, tää ei oo... Kuoli tuo torra. Toisella oli... Täysin dekattu
Mutaatti. Täällä on vielä lisää. Joku Alttyni poikakin oli täällä. Mitä vittua jäi? Herran jumala. Eikö se löytää? Ei. Ei. Joku tapettiin tänne sisälle, en ollut minä. Joku oli tappamassa mua, sillä oli ihan anglet meikä, se ammutti vaan yhtäkkiä. Mä heitän kanssa. Pisti aika tarkan pommin tonne. Minä pusken vittu, joloo. Oota, mä tuun perässä. Tuonne vasemmalla puolella. Yksi jäi. Okei. Tämä kuoli sillä toisella. Näitä on kolme. Kuoli Kaksi on jäin. Kieli. Oliko se ala vai missä? Ylhäällä. Keskellä. Ylhäällä. Okei. Rio. Et aissi. Jää. Ai kun niitä on 4! Okei, 3 on jäänyt vielä 1. Mistä sinne? Vittu meinasin jää sille, huhu. Jesus Christ. Kaikki kun jäi. Kaikki jäi. Täällä oli A-iskävissä. Joo. Tuolla ylhäällä. Heitti pommi! Jäit. Kukaan kämpännyt tätä vitun porttia. Niinku varmaan 10 raidi. Oi vittu. Lähellä oikealla, okei. Tampui sun ruumistakin vitun monta kertaa. Tulossa kämppään. Se on siinä, se oli Stankratin spotissa toi äijä. Mitä muuten enemmän. Toinen jäi. Tuut maksat tästä. Iso poika jäi. Huhhuh, iso ja pieni poika. Niitä on vielä yksi lisää, ei vittu. No vittu, triistä kielä käytetään nyt kämmää. Mä vähän back-offaamaan vitun romuuna. Ja kirjoitikohan toi mulle tois kävi. Sä oot siinä kontissa. Jep. No, mun ruumis on siinä kontissa. Ihan tappaako se sut? Joo vittu. Mut ihan vitun kauan. Ei. Siellä se on. On teatterissa. Eikö se oli tossa? Mitä vittu? Mistä nuo kuorit tulee? Vittu, lopeta sen moonaaminen. Vittu!
Tuo! Vittu näitä tarkavia pelaajia. Äiti. Sotuuri. Mä tapaan äijät vittu kyllä. Mä oon tappanut paljon. Oh, headshot. Näitä on täällä 2. Aika isoakin paikkaa. Tappoi sen kaljukset yli. Vittu kun ei taltuu. Vittu täällä on triistäkin. Huhhuh. Ei mä jää sille viimeiselle.